Tervehdys kaikille. Tänään tehdään futishaasteita täällä futiskentällä. Joo. Keli on kyllä ihan pas. Ei anneta se haitata. No niin, ensimmäisenä tehdään tämmönen ylärimaha. Pitää tuohon ylärimaan osuu. Tässä on haasteeseen osallistujat. No niin, mä nyt aloitan. Joo. Ekalla menne. Vittu. Oi helvet. No niin, moro kaikille, meikän Peetu. Kai sä leikkaat, vitti. Leikkaa vituuselta. Joo. Ei päivää, minä oon Eera. Nyt on minun vuoro. Ei kukaan saanut, joo. Seuraava kierros, joo. Nyt kyllä menne. Voi hele! Neeke. No niin, meikä taas. No niin, otetaan tästä vähän apua, kun meikä niin paska. No voi nyt, jumala! Ja nyt on taas mun vuoro. Vitu. Kukaan ei saa mitään aikaiseksi. Nyt mä tein. Se joka häviää niin on homo. Ei oikeesti, tää oli leikkimielinen kisa. Oi helve! Joo, tosiaan, ei nyt oikein lähe. Mutta joo. No niin, nyt on viimeinen ja ratkaiseva veto. Voi vitu! Annetaan nyt tuo kuppa Eero yrittää tässä vielä viimeisen kerran. Mikä yritys? 3. kerta todella sano. Pitää ottaa vielä yksi kierros. Voi hei! Joo, ei tosiaan mennyt. Nyt on vielä meikämankilin vuoro. Ei mihinkään. Nyt on vielä Eeron vuoro tosiaan vettä tuo. Eero, onko mitään miettiä tähän viimeisen kierrokseen? Sä oot homo. Sulla on kuppa. Ja nyt osuu. Sulla on kuppa, jos en osu. Ait myös. No niin, kiitos kun katsoit videon. Tällä kertaa tuli tiukka tasapeli. Eli kukaan ei osunut minnekään. Tilaa ja tykkää ja jaa kavereille, vaikka sun isälle. Eero vasenkives räjähti. Hei hei!